Sarjakuva TV. All right. Yksi kuva puhuu enemmän kuin 1000 sanaa. Toisaalta Heikki Paakkasen tuntevat tietävät yhden Heikki Paakkasen puhuvan enemmän kuin 1000 kuvaa. Heikki Paakkanen on piirtänyt Ilta-Sanomien kvartaalin verran. Meillä Ilta-Sanomissa kvartaali tarkoittaa myös 4. vuosisataa, vaikka tämä mediatalo elääkin enemmän sen toisen kvartaalin mukaisesti. Paakkanen on piirtänyt Ilta-Sanomien yli 1000 pilapiirrosta. Lukuisat artikkelikuvitukset tulevat sen päälle. Jarmo Kätsy Koivunen, Ilta-Sanomien pilapiirtäjä vuosina 1965-2017, joka täyttää joulukuussa 80 vuotta, kun Paakkanen täyttää 70 vuotta, niin Kätsyllä on Ilta-Sanomien piirroksista koostettu näyttelygalleria A2 vielä tämän viikon ajan. Kätsy kutsuu omia pilapiirroksiaan mielipidepiirroksiksi, Paakkanen taas omiaan mielipidekuviksi. Yhteistä miehille ja monille suomalaisille poliittisen pilapiirroksen tekijöille on pila-sanan vierastaminen tässä yhteydessä. Heikki Paakkanen on ainutlaatuinen, mutta hän on myös yksi monista. Heikki Paakkanen ei ole ainoa. Paakkasen kvartaalin aikana hänen rinnalleen ja sen rinnalla ovat piirroksellisia näkemyksiä tarjolleet Kätsy ja Timppa. Ja Kätsyn eläköidyttyä meillä on ainoana lehtenä maailmassa 4 poliittiseksi pilapiirteeksi luokiteltavaa tekijää, joista ilmeisesti Jyrki Vainiota lukuun ottamatta kaikki ovat täällä muut. Jyrki Vainio ja Markus Majalomaa ovat täyttäneet Kätsyn jälkeensä jättämään aukkoon. Posetiivari, sivari, äärikonseptualisti, animaattori, graafinen provokaattori, sarjakuvan tekijä, säveltäjä, miekkailija ja pilapiirtäjä. Rakkaalla Paakkasella on monta titteliä. Laiskuri hän ei ainakaan ole. Renesanssi-ihminen saa Heikki Paakkasessa päivityksen, jollaista ei Suomessa ole taidettu nähdä sitten Hillari Johannes Viherjuuren, alias Veli Giovanni. 70-luvun musta lumikki kulttielokuvan sivuhenkilö on Risto Jarva palkittu animaattori, puupaahatulla ja sarjakuva Finlandialla ajateltu sarjakuvan tekijä. MM-tason miekkailijaksi Paakkanen nousi parannuttuaan syövästä yli 60-vuotiaana. Tämä Huittisten varavankilan entinen pöytätennismestari loistaa nyt viitosdivarin ping-pong-taiturina. Monet muistavat Paakkasen, tämän Jörgen Petersenin vävypojan, myös Helsinkiä piristäneenä posetiivarina, ja hän on vakiohahmo Helsingin keskustan kahvilassa Sakkilan ääressä. Kun Ilta-Sanomat etsi vuosituhannen alussa näkökulmaa artikkelin Kruunuvuoren uuden asuinalueen alle jäävistä vanhoista taloista, niin totta kai paljastui, että Paakkanen oli aikoinaan asunut siellä. Heikki Paakkasen piirrosten perusajatus on sukua ranskalaiselle piirteemestari Sampélle, jonka hienovaraisten töiden viesti nousee esiin vasta kuvaa tarkasti lukemalla. Tai kyllähän Paakkasen kuvista saa silmilleen pikaisen tulkinnan, saaman nopeastikin perehtymättä piirrokseen, mutta se viesti on, jos ei väärä ja ainakin henkisesti köyhimpi, kuin jos lukisi hänen kuviaan yhtä tarkasti kuin vaikkapa lehden pääkirjoitusta. Heikki Paakkanen on moralisti ja humanisti ja hyvän puolella pahaa vastaan. Se viesti on vain kaivettava usein veren suolenpätkien, johtojen, kojeiden ja tarkalla mutta runsaalla viivalla tehtyyn esiintulon alta. Ja siihen kaivutyöhön me olemme joka maanantai halukkaita. Tervetuloa. Nauttikaa näyttelystä ja juomista ja musiikista ja Paakkasesta. Arvoisa kutsuvierasväki, vastaan Juhani Tolvasen puheeseen lyhyellä kommentoinnilla ja reklamoinnilla. Harjaantuneen toimittajan pohjatyön teko ilmeni Juhanin puheesta. Virheitä löytyi. Erityisesti yksi. Sivari. Mä en tiedä, kuka on syöttänyt Juhanille tämän ilmaisun. Ja sen korjattakoon nyt. Siinä ei ole mitään arvolatausta heittäytyä sivarittomaksi tähän hätään, mutta virhe oli virhe. Toinen seikka, mihin joudun nyt puuttumaan, on lievästi on Huittisten varavankilan pöytätennismestaruus. Se oli hieno saavutus ja siinä auttoi minua onni, koska varsinainen virtuoosi
oli taparikollinen kelmi ja hänen kakkunsa loppui juuri sopivasti kisojen alkaessa. Hän murskasi minut verryttelyottelussa sellitossulla. Sellitossu on huovasta ja kumirääpäleestä tehty kusiluistin tyyppinen jalkine. Eli olen päätynyt tähän mestaruuteeni avusteisesti. Muuta opastettavaa tähän ei nyt liene. Zum Teufel kustantamo ja Petteri Oja pitävät basaaria tässä, ja nämä tässä monisatasivuisessa pilapiirroskoostekirjassa olevat kuvat ovat tietenkin osin samoja, mitä on valikoitunut tähän näyttelyyn. Ja siihen liittyy pari pientä yksityiskohtaa. Niiden valitseminen oli työlästä, tukalaa ja hankalaa. Ne on jaoteltu kirjasta ilmenevään noin itse asiassa tarkasti ottaen 11 kategoriaan. Ihmismieli ja yleinen universaalinen paketti sisältää laskujeni mukaan 11 ulottuvuutta. Ne on nyt huomioitu tässä teoksessa ja nimetty näiden nimikkeiden mukaisesti. Muutama yksityiskohta liittyy myös siihen, että nämä päätoimittaja Koljosen aikana, vuotta en muista, määrättiin diktaatinomaisesti piirrokset värillisiksi. Ja kärsin siitä huomattavasti, koska piirrokseni ja ominaislaatuni ei missään tapauksessa vaadi värejä. Joulupukit ovat punaisia ja piparkaput ruskeita, poliisit sinisiä, me tiedämme sen. Mutta nyt se piti torttapohjaisesti tuoda esiin. Mutta pukariuttani tästä teoksesta on pesutekniikalla poistettu värit. Eli siellä on mustavalkoisia piirroksia, ei värin häivääkään. Ja nyt tiedetään, että trendiin heittäytyjänä voi olla mukana myös jonkinlaisessa akanvirrassa. Nopeimmille ostajille on bonuksena luovutettavissa värikynät. Eli tekijän luvalla kirjaa saa värittää. Se on, käytän tätä ilmaisua aikuisten, miksei lastenkin värityskirja. Siellä on muutamia kuvaosioita, jotka loukkaavat sukupuolikuria, uskonnollista vakaumusta ja jos mitäkin. Mutta ne on kytkettävissä aina siihen päivittäistapahtumaan, joita olen yrittänyt kommentoida. Mutta näyttely on 2 viikkoa paikallaan, jolloin noihin ehtii tutustua näihin värillisiin versioihin, ja kirjassa on sitten pelkkää mustavalkoisuutta. Tähtään mustavalkoisuuteen. Kiitoksia kaikille. Olen ilahtunut tästä sankasta joukosta. Ja täällä on siis ei vain editoriaalisten pilapiirroskuvien ystäviä, täällä on myös harrastustoiminnallisia kumppaneita ja sankakosti ihan eritasoisia ystäviä. Kiitoksia. Turvatekninen huomautus vielä, koska alue on aidattu. Tämä on luvanvaraisesti viritetty tila siten, että meillä ei ole mitään lupamenettelyä, mutta narujen sisällä pysykäämme lasien kanssa. Eli jos joku nyt haluaa kirmata katsomaan näyttelyä tuonne, niin hänen täytyy antaa luotetulle henkilölle tämä lasinsa siksi ajaksi. Emme halua, että tämä talo suljetaan ja sinetöidään väärinkäytösten vuoksi. Puheensorina on sallittua, mutta sen päälle armoitettu säästäjämme Jiri Kuronen esittää toivomiani kappaleita menneisyydestä, äänisen aalloista, variseviin lehtiin ja kaikkea siltä väliltä.